Jussi tässä, moro. Tänään mennään Ilveksen autossa kahden pelaajan voimi, Jarkko Parikka, Juhani Tamminen. Tervetuloa matkaan. No niin, tällä kertaa ollaan Ilveksen autossa, vähän spesiaalihommia. Tammikuussa on sen verran paljon pelejä, että otettiin kaksi jätkää kertalaakista mukaan. Vainion Ollihan tämän koko homman järjesteli tosiaan. Parikka piti saada mukaan ja Parikka joskus on yksin lähtenyt, niin otettiin Tamminen kuskiksi. Miten me kuski valittiin, sehän meni niin kuin toi Parikka on Imatralta saanut inssin siellä, niin siellä ei ole liikennevaloja koko kylässä, niin Tami oikealle. Vähän isommasta kaupungista kuitenkin. Onko se on Hämeenlinnassa? Mistä se on? Joo, Hämeenlinnasta kyllä kotos. Ei se mikään iso paikka on. Ei, pikkukylän poikia. Joo. Mitä sä ajat on niin Tampereella viihtynyt? Parikka on ollut nyt vähän kauemman jo, mutta Tami on tullut täksi kaudeksi, niin on ollut hyvä meisinki. Joo, siis kyllä mä oon viihtynyt. Tää on tämmönen sopivan kokoinen paikka. Paikka ettei liian iso eikä liian pienikään. Muutenkin viihtynyt, hyvä äijä tuolla kopissa ja kaikkea. Mikäs täällä ollessa? Samoin, että hyvin on viihtynyt. Ja vielä pari vuotta tulee olemaankin täällä. Niin. Kiva ollut olla, että ei siinä mitään. Niin molemmilla on jatkosopparit taskussa, sehän on positiivista, että jotain on tehty kentälläkin oikein. Semmosta on ansaittu. Toi pukukopissa on fiiliksen nostotukseksi, niin sinnehän on tuotu vimpan päälle kajarit. Kenellekin uudet, ootteko päässyt pumppaamaan Ilveskajuttimista musiikkia? No, on tullut laiteltu biisejä. Kyllä sieltä tempo laitettiin soimaan heti kun ne tuli. Tamillista on me kuitenkin Spotifysta. Parikan lista tuli mulle maili, mutta se oli julkaisukelvoton takamaa. Se odotellaan tätä kevät kautta sitten, kun se pelkkää Robinia. Joo, tosiaan kato, homman nimi on se, että toi teillähän siinä puukopissa on hyvät kajarit, mutta niin kuin tiedätte, niin siinä punttisailut puuttuu vielä kunnon kenellekin, painellaan suoraan tästä. Niin me lähdetään nyt hakemaan tällä Ilveksen autossa reissulla niin Hiipistudiolta kenellekin skopet pumppaamaan niin sanotusti. Ei huono, vai mitä? No ei ole kyllä ollenkaan. Mites toi vapaa-aika muuten teillä menee, kun kuitenkin tiukkaa pelirytmiä on, niin mitä tykkäätte touhuta? No mä en ainakaan touhu kyllä hirveesti mitään, että siinä kämpillä vaan katsotaan Netflixiä ja sieltä vähän leppaa tai jotain sarjaa. Että siinä se aika lailla menee sen vapaa-aika, ettei oikein mitään sen kummempaa. Mikä sun Tami lempisarja? Kyllä se toi Narkosi taitaa olla. Se on kyllä hyvä valinta. Tai pleikkari kyllä pitäisi ostaa, niin siitä saisi vähän niinku tekemistä. Itellä menee just siinä pleikkaria pelatessa noin. NRK:ssä vedät vaikka Call of Dutyä? No NRK:n välillä. En sitä Call of Dutyä ostanut. Vai pelaatko jotenkin Battlefieldia ja näitä, no niin. Mitä näitä nyt on? Onks tuo kopista niin sellaisia rääväsuita? Kuka tuli sekana mieleen, kenen juttuja ei jaksa kuunnella? Et suu on auki, mutta mitä ei tapahdu. Nyt saa suolata. No varmaan just Tami. Mitä autoa meidän piti seurata? Varmaan just Tami, kun istuu siinä vieressä. Minäkö? Välillä toivois, että olis vaan hiljaa. Aika kovaa syytöstä. No, mä oon kuullutkaan sit tossa, niin vierustoveri on se pahin kaveri. Mitäs nää uudet jenkit? Minkälaisia tyyppejä ne on? Tai karukkeja jenkkejä molempia siellä. Mukavia jätkiä ainakin mun mielestä. Oikeasti. Että ei niinku mulla ainakaan mitään muuta kuin hyvää sanottavaa semmosia. Kyllä samoin, että tällainen lepposia ja rentoa jätkiä kyllä kaikki. Että hyvin on tullut mukaan tuohon kaikki. Kyllä. Joo, se on ihan siisti nähdä, että ne on tosiaan näyttää, että ne pelaa lokolle yhtä lailla kuin kaikki muutkin. Että ei ole näitä palkkasotureita vaan päinvastoin. Tuntuu, että on tullut ottanut paikkansa kopista tosi nopeasti. Mitäs toi Mark Fladio, sun pakkipari, niin onko häneltä päässyt paljon ammentaa niin sanotusti tässä kuukauden aikana? No en nyt tiedä ammentaa, mutta on siinä oppia niinku saanut, että kuitenkin Markki pelannut vähän isommissa sarjoissa vielä ja tälleen. Ja varmasti jo vähän vanhempi niin kokemusta on, niin on saanut kyllä oppia siinä. Hyvin ollaan kyllä tultu toimeen keskenään kentälläkin.
Neskasen Villeltä ja Dogiltahan me kyseltiin, että mikä on lempikotityö. Ja Dogihan oli niin ammattilainen, että se kertoi, että se ei tee kotityötä ollenkaan. Mutta toi Nese kuitenkin kehui itsensä, että on todella kova ruoanlaittaja. Niin minkälaisia kotityötaitoja teiltä löytyy? Mitäs aurinkoprinssi laittelee himassa? Tää on aika paha kyssäri, että ruokaa mä en ainakaan saa laittaa, kun pataatia leikatessa, niin leikkasin sormenkin irti siitä. Niin, niin olikin. Niin sitä ei ainakaan voi sanoa vahvuudeksi, mutta jos nyt joku pitää sanoa, niin kyllä mä aika kova on siivoon. Siivoon sit kun sille päälle niin ryhdyn, niin kyllä mä niin putsaan koko kämpään sit kerrallaan. Tää on kaikille naisille, jotka tätä jaksoa katsoo, niin juurikin, aika hyvä myyntipuhe. Juurikin näin. Mites parikka siivoo maali edustaa, mutta et sä kyllä näytä yhtään siltä, että siivoisit kotona? Noin kotijutut ei oo kyllä. Sä oot enemmän sitä liuksialaa tyyliä. Kyllä, ei oo oikein mitään vahvuuksia siellä puolella. ei mitään, se on ihan hyvä, että on rehellinen. Toikin voi purra, tiiäksä. Kyllä. Tää on nyt paikka brändätä itteensä, mutta sieltä tulee suoraan tekstiä. Mites noin meidän veskarit, onks kun veskareista puhutaan nähdä vähän erikoisia tyyppejä, niin mikä saisi nää jakkeja? Helge on. Mun mielestä ne on aika normaaleja kyllä niinku maalipahiksi. Jos näin voin sanoa, että semmosia normi jätkiä kyllä niinku. Duuni tekee kovaa. Joo, tekee duunia kovaa ja hyviä kassareita, ei siinä mitään. Kyllä se jakke silti on vähän omalaatuinen. No joo. Mut yllättävän normaali niinku maalipahiksi. Kyllä. No niin, morjesta. Morjesta, morjesta. Mikäs? Pojalla olikaan probleemaa siellä pulkopin puolella. Tarvittais kunnon kajarit sillä. Noni. Ei meinaa musiikkia eikä kuulu vai? Joo, ei oikein meinaa kuulla ollenkaan. Se ei ja painaa hommia. Menisikö kenellekin? No, näyttää aika hyvältä. Brändin mukana. Kyllä, ja kyllä. Tää on mielestäni. Napakkaa siitä kainaloon, niin lähdetään kohti pulkoppia. Ei muuta kuin kaikki. Kiitos paljon. Kiitos. Nähdään. No ja sit lähdetään takaisin hallille päin. Tää oli aika piisut painaa niin sanotusti kenellekin ton takakontis. Ja jos ei näillä skopeilla saada niinku hommaa rokkaan, niin en tiedä, sit on kyllä äijisvika. Todella jymäkkää bassoa tulee, sen verran on päässyt kuuntelemaan tossa läheltä. Jos parikka pelaisi hyökkäyksessä, niin minkälaista roolia se pelaisi? Laituri vai sentteri? Varmaan nelosen tai kolmosen laidassa. Sellainen vähän niinku työmyyräkä. No en nyt tiedä työmyyrä, mutta niinku ärsyttävä työ. Hoitasin sen kovan pelin siitä. Se olisi ihan grinderi. Kyllä. Joo. Sellainen, että taklaisin paljon. Onko se toi taklauspeli, niin onko se sellainen, mistä saat energiaa? Et silloin kun pelataan kovaa ja panokset on kovat, niin onko parikka parhaiten? No kyllähän se silloin on, mutta kyllä pitäisi vähän saada vielä ruutia tähän kroppaan. Että saisi sellaisia kunnon avoja pommeja heitettyä tossa. Mikä osa vaatii ruutia kaikkein eniten? Ala- ja yläkerta? Varmaan alakertaa, kun saa vielä vähän tavaraa. Siitä lähtee. Kyllä. Tami on vaikea kuitaa kyllä muuten kuin sentteriksi. Ehkä jos olisit pakki, niin sä olisit varmaan kiekollinen pakki. No näin mä voisin kyllä. Tuskin pelaisi tässä sarjassa. S-sarjassa varmaan pelattais, mutta siis kyllä mä varmaan olisin semmonen kiekollinen pakki, joka ei hirveästi sitä omaa maalin edustaa ainakaan siivoilee. Enemmän viihtyy siellä vastustajan maalilla. Onko ikinä tullut pelattua? Niin oletteko pelannut aina pakkina ja sentterinä vai onko ollut junnuna eri pelipaikkoja? Silloin ihan junnuissa, tai kun vaihtui isoksi kentäksi, niin silloin oli vielä hyökkääjä. Sitten tiputettiin alas. Kyllä, sitten katsottiin uudestaan. Mistä on? Meikäläinen on ollut kyllä aina oikeastaan sentteri. Että joskus on pelannut laitahyökkääjää, joskus junnuissa ja tosiaan tälläkin kaudella ehkä niin muutamassa pelissä on pelannut laita. Ja viime kaudella, kun menin sinne IFK:hon lainalle, niin siellä pelasin kanssa laitahyökkääjänä. Muuten sentterinä kyllä oikeastaan koko urani. No niin, ollaan saatu kaiuttimet haettu Hipistudiolta, jututettu vähän poikia tässä ja nyt meillä on pienen yhteislaulun aika, eli kolmannella lähtee 1, 2, 3. Hei! Hei! Ilves murisee! Nähdään matseissa Hakametsässä. Tuu paikalle, niin saa tähän kavereiden edesottamuksia siellä. Ensi kertaa. Nähdään.
Ei juttu.